Tämä on ollut erikoinen vuosi monessa mielessä. Ei vähiten siksi, että alkuvuodesta pääsin käymään tuolla muusikkojen korkean paikan leirillä Espanjassa Vain elämää -kuvauksessa. Siellä tuli tehtyä erinäisiä versioita, ja sitten kun me orkesterin kanssa mietittiin, että mitä näistä me haluttaisiin oikeasti soittaa, niin kaikki tiet johtivat siihen, että me kaikki rakastamme Aikakonetta, joten täältä tulee nyt Odota. Heräsin tähän kylmään aamun.